Huomenta vaan minunkin puolesta. Tiina Talonen Oulun ammattikorkeakoulusta ja Minna-Maria Maalauriasta, ja me edustetaan myös AMKIT-konsortiota ja TESEUSta. Me ollaan Minnan kanssa toimittu TESEUS-koordinaattoreina vuodesta 2010 saakka. Me ollaan aika syvällä täällä TESEUSen uumenissa. Ja me kerrotaan nyt teille tänä aamuna tässä, miten TESEUS voi edistää avointa julkaisutoimintaa ammattikorkeakouluissa. Monellehan kirjastoihmisille TESEUS on tuttu, mutta se voi taas sitten siellä TKI-puolella ja opetuspuolella olla vähän vieraampi, että varsinkin, että jos ei ole mukana opinnäytetöitä tekemässä tai suoranaisesti itse tuota julkaisuja. Ja mikä TESEUS on? TESEUS on meidän ammattikorkeakoulujen yhteinen julkaisuarkisto, joka todellakin kehitettiin opinnäytetöiden ja julkaisujen sähköiseksi tallennuspaikaksi. Ja tämän testikäyttö aloitettiin jo syksyllä 2008, ja keväällä 2009 TESEUS tuli kaikkien ammattikorkeakoulujen käytettäväksi. Tosin se ei tarkoita sitä, että kaikki siinä vaiheessa olisi sitä vielä ottaneet käyttöön, vaan tässä oli useampia aaltoja tässä käyttöön ottamisessa. Ja TESEUShan on AMKIT-konsortion ja Arenen yhteinen hanke. Ja tämän hankkeen tavoitteeksi on aikanaan asetettu avoimen julkaisutoiminnan edistäminen ammattikorkeakouluissa, eli ollaan oltu tosi varhain jo liikenteessä avoimuuden suhteen. Ja tällöin TKI-toiminnan tulokset sekä opinnäytetyöt haluttiin saada aiemmin parempaa saavutettaviksi. Paperisenahan ne siihen asti tuotettiin ja osittain vieläkin. Ja keinoksi valittiin silloin näiden tietojen tuominen avoimesti verkkoon. TESEUSen sisällöstä. TESEUShan on tällä hetkellä Suomen suurin avoin julkaisuarkisto. Tallennuksia nyt elokuussa 2016 on noin 110 000. Ihan tarkka luku oli 109 121 tallennusta eilen, tarkistin. Ja nyt tämän vuoden alusta mukana on olleet sitten kaikki ammattikorkeakoulut, että Högskolan på Åland tuli mukaan vuoden alusta tänä vuonna. Ja pääasiassahan TESEUS sisältää todellakin opinnäytetöitä. Muita kuin opinnäytetöitä on tallennettu aika vähän, että se prosentuaalinen määrä tallennuksista niin on alle 2% tällä hetkellä koko sisällöstä, että semmoinen pari tuhatta suurin piirtein. Ja TESEUS kuitenkin on tämmöisessä Ranking Web of Repositories Top Portals -listauksessa maailman kärkiluokkaa. Ja tämä listaus on tämmöinen, joka listaa ja mittaa julkaisuarkistojen ja niiden sisältämien aineistojen näkyvyyttä. Ja siihen käytetään 4 tämmöistä kvantitatiiviseen analyysiin perustuvaa kriteeriä, eli Size, Visibility, Rich Files ja Scholar. Ja tällä hetkellä tuossa Top Portals-listauksessa on mukana 212 erilaista julkaisuarkistoa pitkin maailmaa. Ja seuraavaksi paras suomalainen on Dooria, ja siellä 35. Ja mikä tekee TESEUSesta näin hyvän, että se nousee tuollaisessa listauksessakin Suomen parhaaksi? No ensinnäkin yhteiset käytänteet ja ylläpito. Tähän TESEUS perustuu tämmöiseen DSpace avoimen julkaisukoodin ohjelmaan. Ja jokaisen ammattikorkeakoulun ei ole tarvinnut lähteä itsekseen ratkomaan tämmöisiä säilyttämisen ongelmia, vaan tämä on tehty yhteiseksi tämän tietokannan kautta. Ja yhdessä sitä myös ylläpidetään ja yhdessä kehitetään, että me ja kansalliskirjasto vastataan tästä kehitystyöstä. Ja käytänteet on yhdenmukaisia, ei yhteisiä, että jokainen ammattikorkeakoulu kuitenkin toimii omalla tavallaan niiden töiden ja julkaisujen saamiseksi sinne TESEUSeen. Ja tämä sitoutuminen tähän tallentamiseen on tämmöinen edistävä tekijä avoimen julkaisemisen kulttuurissa koko AMKI-kentällä. Että kyllä me rukkaset ollaan huomattu, että itse kukainenkin ammattikorkeakoulu benchmarkkaa toinen toistaan, että kun yhdelle ilmestyy kokoelma rinnakkaistallennuksiin, niin kohta ilmestyy toisellekin, ja se toimii tämmöisenä välineenä myös. Ja koska
Teseusta ylläpidetään kansalliskirjastossa ja heillähän on monta muutakin julkaisuarkistoa Teseuksen lisäksi. Niin tämä kehitystyö, mitä siellä tehdään, niin valuu sitten myös tänne Teseukseen, että me hyödytään sitäkin kautta tässä, että emme jää jälkeen muista Suomen julkaisuarkistoista, jota kansalliskirjasto ylläpitää. Ja tämä prosessi on yritetty tehdä mahdollisimman yksinkertaiseksi, että syöttölomake on helppokäyttöinen ja kokoelmarakenne on yksinkertainen. Että jos niitä ongelmia siinä syöttämisessä ja tallentamisessa on, niin ne yleensä sitten on jostakin muusta johtuvia kuin itsensä tästä palvelusta. Että organisaation sisällä saattaa olla sitten, että ei välttämättä olla vaikka siinä, kun ollaan ryhtyttäkin julkaisua tekemään, niin ihan perillä siitä, että saako sitä tallentaa johonkin ja minkälaisia oikeuksia siinä on. Ja tämä kansainvälinen menestys, meidän tosiaan tässä Open Repositories 2014 -konferenssissa, niin Theseus posteri oli jaetulla ensimmäisellä sijalla, ja se, mikä kiinnitti siellä huomiota ja joka on varmaan yksi tekijä tässä meidän menestyksessä, oli se itse tallentaminen. Et me oltiin Minnan kanssa siellä paikalla tässä konferenssissa, ja se yleisin kysymys meille oli se, että ihanko oikeasti, että miten te olette saaneet opiskelijat tallentamaan itse töitä sinne. Et se on se meidän vahvuus tässä, että me ei ole siitä tingitty. Ja tuossa Google Analyticsista kuvaa, että mistä päin maailmaa sitä liikennettä tulee Teseukseen. Suomi tietysti tuossa loistaa kirkkaimman sinisenä, mutta todellakin niin käyttäjiä on ihan ympäri maailmaa. Ja kattelin tuolla kaupunkitasolla, että mistä niitä käyttäjiä tulee, niin 24 ensimmäistä kaupunkia oli ihan suomalaisia, mutta 25 oli Tukholma, 35 Lontoo, 50 oli Ho Chi Minh City ja 57 Pietari. Ja tuolla tarkastelukauvella siellä oli istuntoja ollut yli 133 000. Ja muutamia muita tilastolukuja tästä. Ladatuin opinnäytetyö on tosiaan yli 200 000 kertaa ladattu. Marraskuussa 2011 tallennettu Teseuksessa, jossa on Vaasan ammattikorkeakoulun opinnäytettyä. Ja tänä vuonna latauksia on ollut tuo melkein 15 miljoonaa. Nyt ollaan tässä elokuun loppupuolella, ja viime vuonnahan latauksia kaiken kaikkiaan oli vähän reilu 20 miljoonaa, että mitä todennäköisemmin tullaan ylittämään se viime vuoden luku. Ja eniten tallennuksia on tehnyt Metropolia, ja eniten rinnakkaistallennuksia Laurea. Englanninkielisiä julkaisuja koko Teseuksen sisällöstä on tuo pikkusen vajaa 11 000. Siellä on myös muita kieliä. Siellä on ruotsinkielisiä tallennuksia vähän yli 4 000. Ja muutama venäjänkielinen ja saksankielinen. Nämä muut kielet tietysti selittää sitten sen, että niitä käyttäjiä ja lataajia tulee ympäri maailmaa. Ja Teseuksen kasvusta, niin vuonna 2012 tehtiin 40 000 tallennus, ja tänä keväänä, tämän vuoden maaliskuussa, tuli 100 000, että kasvutahti on ollut tämmöinen. Ja kun tästä ihan oikeasta avoimuudesta puhutaan, niin suurin osa töistähän on all rights reserved, mutta Teseuksesta löytyy myös CC-lisensioituja töitä. Tällä hetkellä niitä on noin 4 500. Creative Commons. Siitä oli esitekin siellä pyöritettä jo. Joo. No, mitä avoin julkaiseminen oikeastaan ammattikorkeissa on? Tavoitteena on saada korkeakoulu omat julkaisut avoimesti saatavaksi, ja henkilökunnan artikkelit rinnakkaistallennetaan tai julkaistaan avoimissa lehdissä. Ja tuo on ollut loppuvuodesta 2009 myös Areenen tavoite. Ja Arene ry antoi vuonna 2009 loppuvuodesta mandaatin, joka tuli käyttöön sitten 2010. Ja siinä edellytettiin, että opettajat ja tutkijat rinnakkaistallentaa tieteellisessä julkaisussa tai korkeakoulun omissa julkaisusarjoissa julkaistut tutkimusartikkelit Arene ry:n ylläpitämään Teseukseen.
Ja tuo mandaatti on tosiaan annettu jo kohta 6 vuotta sitten, ja rinnakkaistallennuksia on tosi vähän. Ja rinnakkaistallentamisella tarkoitetaan tutkimusartikkelin niin sanotun final draftin tallentamista kustantajan luvalla organisaatio omaa julkaisuartistoon. Ja AMKEillahan on toisaalta kiinnostusta tallentaa muutakin kuin noita niin kuin varsinaisesti vertaisarvioituja artikkeleita. Ja noin 80% kustantajista sallii avoimen tallentamisen, ja Arene ja monet rahoittajat vaatii sitä nykyään, ja meilläkin talossa alkaa tulla enenevässä määrin kysymyksiä siitä, että hanke vaatii tai rahoittaja vaatii avointa julkaisemista, miten me sitä tehdään, mikä on riittävää avointa, mikä on järkevää, kun usein AMKEissa vielä siinä vaiheessa haetaan niitä julkaisukanavia, niin se voi olla aika vaikea niin kuin tutkimuksen tuen keksiä sitten, tai niin kuin sanotaan, että suhteellisen työllistävää keksiä niitä kanavia, jotka olisivat sekä avoimia, mahdollisimman edullisia talolle, että sitten myös niin kuin hankkeen ja rahoittajan kannalta järkeviä. Joo. Maria Rebinder, taideyliopistojen tekijäoikeuspalvelu. Joo, tuosta äskeisestä slaidista, niin tosiaan 80% kustantajista sallii sen rinnakkaistallentamisen, mutta juuri se, että kustantajien embargoajat on pitempiä kuin ne, kustantajien sallimat embargoajat on pitempiä kuin rahoittajan sallimat embargoajat. Eli käytännössä ainoa tapa on sit se Gold Open Access, että ei ihme, että ei siihen sitten ilmaista tapaa yleensä yksinkertaisesti löydy, että kustantajien liiketoimintamalli on rakennettu niin, että kustantajille maksamista ei voi välttää valitettavasti. Joo, tuo on hyvä kommentti. Eli meillä on uudistettu julkaisulomake. Jos huomaatte, että siinä on ongelmia, voitte olla meihin yhteydessä suoraan. Me kehitetään sitä vielä eteenpäin tässä alkusyksystä ja tehdään ohjeistus siitä. Toistaiseksi tosiaan rinnakkaistallennuksia on vähän, ja osaksi ehkä tästä Marian ilmaisemasta syystä, mutta osaksi kyllä siitä syystä, että prosessit ei ole AMKEissa kyllä, niin kuin, vaikka julkaisupolitiikkoja on julkaistu yhä useammassa paikassa, 68% AMKEista omaa julkaisupolitiikan, niin silti varsinaisia rinnakkaistallennuksia on vielä tosi vähän. Vain 4 AMKilla, ja määrät on tosi pieniä. Ja rinnakkaistallentamisessa, tuo mihin Teemu viittasi tuossa, niin keskeistä olisi se, mitä nyt on yliopistojen toimintamalleja vertailtu, niin se Jyväskylän yliopiston malli, eli se, että toiminta tehdään yhteistyössä julkaisuosaston, TKI:n, kirjaston kanssa, ja niin kuin mahdollisimman pitkälle tuetaan tai jopa tehdään sit se tallentaminen ja seurataan sitä, että ketkä julkaisee, ja pyydetään kaikilta, jotka julkaisee sitä artikkelia final draftina, ja sitten tallentamisen tekee joku muu kuin se tutkija itse. Tällä tavalla Jyväskylän yliopisto on saanut hyviä tuloksia aikaan, ja esimerkiksi me Laureassa pyritään seuraamaan tätä Jyväskylän yliopiston toimintamallia. Ja että kaikki julkaisut menisivät sen saman prosessin kautta. Eli ei jätetä sen varaan, että joku tutkija, että viittiikö se tallentaa vai ei. Ja toivotaan, että Teseuksessa jatkosta voisi tulla AMKien täyden palvelun talo, eli siellä olisi sekä opinnäytetyöt, omat julkaisusarjat, rinnakkaistallennetut artikkelit, ja toivon mukaan saadaan rakennettua, joka on vielä niin kuin suunnitteluasteella, tai ei ole siitä tehty vielä päätöksiäkään, automaattinen putki julkaisutietojen syötöstä Teseukseen ja OKM:n tietojenkeruuseen, ja julkaisujen näkyvyys on tarkoitus aloittaa tänä syksynä kehittämään sitä siinä käyttöliittymyssä. Altmetriikkaa selvitellään, ja pitkäaikaissäilytykseen passiin siirto, siitä on sovittu Kansalliskirjaston kanssa. Vielä yksi kysymys tästä Hesseuksesta, että eurooppalaiset julkaisut kootaan Open Air, Open Science -portaaliin, johon esimerkiksi Altodokista ja Heldasta imuroidaan, kun on Open Air yhteen toimivia. Onko suunnitelmia, että Hesseuksestakin tulisi Open Air yhteen toimiva? Tämä lisää tietysti valtavasti näkyvyyttä, eli se voisi myös motivoida rinnakkaistallentamaan lisää. Tästä on ollut puhetta, ja se, kun Teseuksen sisältö on lähinnä ollut opinnäytetöitä, niin sehän ei ole niin kuin Open Airin keskeinen kohde.
ja silti se on niin kuin isoksi osaksi haravoitu OpenAIRiin jo niin kuin ollut jo monta vuotta, ja sitä on mietitty, että pitäisikö se vetää sieltä pois tai luoda ehtoja, joilla sinne ei nousisi opinnäytetyöt, vaan tietty aineisto. Samoin kuin se niin kuin kansalliskirjaston ylläpitäjien julkaisuarkistojen metadata ei ole OpenAIRe yhteensopivaa periaatteessa. Ja sitten siinä on ollut vielä keskustelua siitä, että se pitäisi olla lähinnä ymmärtääkseni tiettyjen rahoituskanavien perusteella valittuja artikkeleita, eli että niitä open air kriteerejä täytyisi myös miettiä tarkemmin. Eli kansalliskirjaston julkaisuarkistoista käsittääkseni lähinnä Lappeenranta on open airissä mukana niin, että he on muokanneet metadataa, ja kun meillä tosiaan niin kuin suurin osa materiaalista on tähän asti ollut opinnäytetyötä, niin se ei ole ollut toivottavaa. Joo. Meillä olisi täällä kysymys Helena Puhakka-Tarvanen Karelian ammattikorkeakoulusta. Mietittiin tässä, että miten Teseus suhtautuu nyt näihin muihin artikkeleihin, esimerkiksi UAS-journalin artikkeleihin, jotka on jo joka tapauksessa avoimia, mutta niitä ei Teseuksen kautta löydy. Että onko ajatuksia, että näitä niin kuin yhdistettäisiin Teseukseen jatkossa? Anteeksi, mitä artikkeleita? Esimerkiksi UAS-journalin artikkeleita, jotka on jo muuten avoimia, mutta ne ei Teseuksen kautta löydy, että se parantaisi sitä löydettävyyttä. Ei ole ajateltu, tai siitä ei ole ollut puhetta UAS-journalin ylläpidon kanssa, että ne tulisi niin kuin kokonaisuuksina, esimerkiksi lehdet. He ei ole tällaista pyytäneet, mutta osa MGistä rinnakkaistallentaa varmaan jatkossa omia artikkeleitaan, ja siihen on lupa. Että ainakin toistaiseksi on lähdetty sillä, mutta jos UAS-journalilla on siihen halua, niin tietysti siitäkin voidaan keskustella, mutta tähän astihan ne kokoelmat menee niin kuin AMGittain, eikä siellä ole mitään UAS-journalin omaa osiota. Joo, kiitos erinomaisesta esityksestä ensinnäkin. Todella hyvät esitykset kaikki. Tämä on varmaan nyt sellainen kysymys, että Teseus on elänyt tietyn elinkaaren, ja tässä ollaan menossa niin uuteen vaiheeseen, ja oli hyvä kuulla näitä todella hyviä näkemyksiä, että miten pitää kehittää, ja UAS Journalkin on kulkenut ikään kuin tietyn tämmöisen kehityskaaren, ja kyllähän meillä Arenessa näitä asioita on sillä tavalla keskusteltu, että miten me tehostetaan näitä meidän ikään kuin välineitä, mitä koko ammattikorkeakoulukentässä tällä hetkellä on, että kyllä varmasti, sanotaanko näin, että mitään päätöksiä ei vielä ole, mutta että kyllä meidän niin kuin kokonaisuutta meidän kannattaa katsoa tässä ja mennä eteenpäin. Me on kehitetty nyt hyviä välineitä, ja ei niistä Teseus ole kyllä se heikoin, että täytyy sanoa, että todella hyvää työtä on tehty. Ja UAS-journali on taas palvelu aika paljon myös tämmöistä, voisiko sanoa, käyttäjille ja yhteiskunta- ja sidosryhmille kohdennettua ammattikorkeakoulutietoperustan ja osaamisen levittämistä. Se on saanut nopeasti, sanotaanko parissa vuodessa, paljon seuraajia ja lukijoita. Että tämä on minut erittäin hyvä kysymys, mikä tuli Kareliasta. Että näitä varmaan niin kuin AMKIT-konsortiossa ja Arenen piirissä ja HAMKin piirissä, joka nyt sitten vetää meillä tätä UAS-journalia koko ammattikorkeakoulukentässä, niin varmaan yhteen on hyvä sovittaa. Että kiitos hyvästä kysymyksestä. Anne Kärki jatkaa. Hei, tuossa edellisessä slaidissa taisi olla se julkaisu, tuossa toi tietojen, OKM-tietojen keruu. Nyt tässä vaiheessa, kun ollaan niin kuin ammattikorkeakoulukentässä viemässä sitä niin kuin tietyllä tavalla automaattiseen syöttöön ja syöttöpalveluun CSC:n kautta, niin tässä yhteydessä sit kannattaa niinku sinne päin keskustella tämä Teseus OKM, et ei varmaan ole nyt vielä niinku sitä puhuttu näissä kokeilupiloteissa, mitä on jo toteutettu, että seuraavassa ohjausryhmässä OKM:ssä mä voisin ottaa tämän esille, että joo, se olisi siellä niinku ensisijainen asia myös. Käsittääkseni Lahdessa on ollut kokeiluja asian eteen. Me ei olla kyllä paljon kuultu siitä muuta kuin jotain vähiä sähköposteja. Joo.
Mutta tosiaan toivotaan, että tämä oikeasti lähtee käyntiin, rinnakkaistallentaminen avoimissa lehdissä julkaiseminen. Siihen niin kun AMKEissa syntyy toimintamallit, jotka oikeasti jotain muutakin kuin semmoista yleisen tason politiikkaa, vaan enemmänkin niin kun selkeät prosessit, toimintamallit, miten tehdään, ja että ihmiset tietää, keneltä kysyä, että, niin kun esimerkiksi hankkeiden avoimuuden suhteen.